Nyt me ollaan Kaivopuistossa harrastamassa liikunnan iloja ja mä oon saanut tänne kaverikseni aivan loistavat, rohkeat Sauli Koskinen ja Karoliina Tuominen. Loistavaa, että te lähditte mukaan tähän mun Possen hiihtohaasteeseen. Jee! Hyvä Ruotsi! Hei, tehtävä on se, että me hiihdetään kilpaa tonne mäen päälle. Ja siellä luonnollisesti voittaja odottaa palkinto. Pertsaa vai luistelua? Ihan kuule, tyyli on vapaa, kun sukset pysyy jalassa. Meillä on välineet kunnossa, kuten huomaatte. Kyllä, ihanat. Sitten ei muuta kuin lähetään kohti skabaa. Mennään. Oletteko te kovia hiihtäjiä? Todellakin ollaan. Todellakin. Joo. Kohta se nähdään. Yes. Antaa palaa. Noniin. Okei. Ja sehän on nimittäin jauhotykki voittajan naamalle. Yes. Voittajan naamalle? Yes. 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 No niin, nyt. Mistä meni näin? Yes. Yes. Mennään. Laske kolme. Yks. Kaks. Kolme. Neljä. Ei. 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 Mennyt ihan putkeen nyt, nimittäin mun ei pitänyt voittaa tätä. Sulla lähti sukset. Kyllä. Karoliina ampui jauhotykin taivaan tuuliin, joten nyt tehdään niin, että kaikki saadaan jauhosta. No niin, ootteko te valmiita? Joo. Otti kyllä, hän otti sen hitin. Suoraan naamaa. Ai et. Ai. Kiitos. Ai kauhe. Oli tosi ihana voittaa teidät.